Okei. Tuossa tämmönen niinku Casere Lobos Thaimaan pattajahuone oli Pertta 1 ja siinä olisi WC-tilat ja makuutilat ja tässä on johonkin nukkumaan jo yhden yön, niin on kaikki rojut täällä jo pitkin levällään, mutta telkkaria ja jääkaappia ja siinä on tämmönen kaapisto ja yöpöydän tynkää ja sitten täällä on barbecue vielä. Hän soi Honey-Inille. Että ihan oli ok tuossa eka yön nukkua, ei tässä hirveitä niinku mölyjä kuulunut. Eipä muuta, palataan.